Seuraavana aiheena, ehkä viimeisenä, mutta ei mitenkään vähäisimpänä, tuplarekisteröitymisten poistotoiminne, joka löytyy, kun menee tänne henkilöt-osioon, eka välilehti, niin kun niitä tuplarekisteröitymisiä kuitenkin tulee, niin meillä täytyy olla keino poistaa sitten näitä tuplia. Ja käytännössä, vaikka tämän toiminteen nimi on tuplarekisteröitymisten poistotoiminne, niin käytännössä tämä toiminne yhdistää kahden henkilön tiedot yhden henkilön alle. Semmoinen vinkki, että aina välillä, jos sitä aikaa on, harvoin sitä nyt ylimääräistä aikaa on, mutta kannattaa aina välillä mennä tänne henkilölistaan, järjestää tämä henkilölista vaikka sukunimen perusteella, jolloin tästä listalta helpommin huomaa sitten, jos siellä on kahteen kertaan sama käyttäjä. Sitten kun sieltä huomataan, että siellä on vaikka, jos siellä on vaikka kaksi hiirisiiriä, niin me saadaan näiden kahden käyttäjän tiedot yhdistettyä menemällä tänne lisätoimenteisiin, jossa täältä löytyy tuplarekisteröitymisten poisto. Täältä löytyy taas ohjeita, kannattaa lukea. Tuplarekisteröitymisten poisto aloittaa painamalla tuosta aloita tuplarekisteröitymisten poisto. Tässä ekassa vaiheessa valitaan ensin tältä listalta henkilö, joka halutaan säilyttää, tarkoittaen sitä, että tämän henkilön alle siirretään kaikki näiden kahden käyttäjän tiedot. Ja kannattaa säilyttää aina se henkilö, jolla tässä ID-sarakkeessa on isompi luku. Tämä tarkoittaa sitä, että jos tässä on isompi luku, niin se on tuoreempi rekisteröinti, joka yleensä tarkoittaa sitä, että tämän yhteystiedot on paremmin ajantasalla. Saman tiedon näkee myös tästä listalta, kun tarkastelee tuota rekisteröintipäivää. Siitä myös näkee, että kumpi on uudempi käyttäjä. Ja valitaan nyt säilytettäväksi tässä tilanteessa tämä uudempi hiirisiiri, jonka jälkeen se on valittu säilytettäväksi. Sen jälkeen mennään takaisin tähän alas ja painetaan jatka seuraavaan vaiheeseen. Sen jälkeen valitaan henkilölistalta se käyttäjä, joka halutaan poistaa. Mennään takaisin ylös ja valitaan tässä tapauksessa tämä vanhempi hiirisiiri. Näin. Sen jälkeen, kun tämä on tehty, niin mennään takaisin tänne alas ja painetaan poista tuplarekisteröinti. Tämä teki nyt sen, että se siirsi kaikki laskut, kaikki ilmoittautumiset ja mahdolliset henkilöryhmätiedot ja siirsi kaikki nämä tiedot tämän yhden käyttäjän taakse. Ja näin me siis saadaan poistettua näitä tuplia. Tämä on manuaalista työtä, mutta emme ole keksineet vielä tai ainakaan saaneet toteutettua mitään parempaa estoa sille, että miten näitä tuplarekisteröitymisiä saisi estettyä. Mutta näin tämä toimii.